Oikein hyvää päivää taas sen toiselle päivän ruutuun. Kuten kuvasta näette, niin olemme palanneet The Long Darkin pariin. Siitä on jonkun aikaa, kun ollaan viimeksi pelattu. Ja tähän on tullut aika paljon kaikenlaista uutta, jännää ja kaikkea, mutta ei entä sen häiritä. Me mennään tänään survivaliin. Pitäis varmaan noita story modea vetää taas jossain välissä uusiksi, koska sekin on muuttunut aika paljon. Se on vedetty, mähän pelasin vissiin vaan sen episode 1 silloin aikoinaan. Niin tää on vissiin aika paljon muuttunut. Se storykin siinä ei ole enää samanlainen, mitä se oli sinne alkuun. Niin vois ehkä tsäkällä joskus senkin vääntää ton Wintermutein tosta noin. Tänne on expansionkin tullut. Mut survival on tämän päivän nimi. Pitäisi sanoa optionseihin nopeasti ja katsotaan vähän audiojuttuja. No en tiedä, antaa olla tolleen. Varmaan ihan huono. Jep. November update available now. Okei, mitä? Vedetään tosta, kuulkaa. Okei, mikä se on hyvä? Olisi hyvä. Otetaan tommonen. En nyt lähde tähän soitellen sotaan, mennään tosta tolleen ihan läpä. Onpa tänne tullut paljon uusia mestoja. Ehkä? Mountain Town, en muista ollenkaan. Pleasant Valley on se normi mesto, mistä ollaan aloitettu aina muistaakseni. Ja sieltä ollaan lähty sitten menemään mestoille. Bleak Inlet. Mystery Lake on kyllä... Joo, Broken Railroad. Tähänkin mä muistan. En kyllä ehkä Mountain Towniin muista ollenkaan. En ole kyllä varma. Siitä oli kauan aikaa, kun mä viimeksi pelannut tätä, niin varmaan kannattaa lähteä Pleasant Valleys menemään eteenpäin, vaikka veikkaan tälleen niin kuin alkuun. Mennään tosta. Meillä on joku Free Runner juttu. Otetaan tosta aktiiviseksi. Sprinting now burns 25% fever calories. On ihan kiva. Sandbox 2 on varhan näppärä. Joo, katsotaan kuin pitkälle päästään. Joo, ei niinku mitään muistikuvaa ihan hirveästi paljon tää, tai miten tää toimii tää peli. Okei, ihanasti ollaan jossain ihan perseessä. Okei, stikki. Stikit oli semmonen, mitä kannattaa ottaa branchiin. Reikataan downiin näköjään käsillä. Pystyn sen tekemään. On tää kyllä kiva näköinen. Tuolla on semmonen aamupala. Jäänö Jussi. Ei nyt mennä siitä metsästään. Otetaan näitä stikkejä. Täällä on tätä Old Man's Beard, mikä nyt olikaan. Voisi läpäällä meikin pistää suomeksi tänne. Eikö tässä ole suomi? Okei, mihin päin me lähdetään? Okei, mitä tässä muuten toimi nää systeemit? C-stä sai characterin ja täältä näkään saa kaikkea juttuja. Joo. F-stä tuli tommonen. No joo. Eikö tässä ollut joku semmonen rakennus? Sydemi kanssa. No en tiiä. Siftis juoksee. Käydään vähän skannailemaan täällä näin. Näkyyks tää mitään ympärillä? Tuolla on joku mökki. Mennään sinne. Mökit on kivoja. Varsinkin jos niissä on puusauna. Siinä on vähän branchia, mutta en ota niitä siitä. Tää Pleasant Valleykin näyttää aika omituiselta. Että onkohan tätäkin päivitelty tässä vuosien varrella. Tosin en kyllä muista yhtään, miltä sä näet silloin alkuaikaa. Hei,
fingers feel numb. No voi olla joo. Eikö tota ennen näkynyt toi lämpötila jossain? Tuolla. Minus 20. No voi olla, että vähän tuntuu kylmältä. Jo mennään sinne mökkiin. Täällä on useampikin mökki näkää. Katsotaan, sieltä löytyisi jotain kivaa luuttia. Ja ehkä vähän lämpöä meillä. Napataan tosta. 10 minuuttia. Aika kauan pistää mutkalle tommosia. Okei, toi on näköjään suljettu toi. No, täälläkin kirkko. No ei saa ettää, mennään kirkkoon. Ah, tää on tää kaupunki. Tää on siitä... Siitä niin. Oh yeah. Story modest siis. Beef jerky. Uukki. Purple tea. No kirjoa voidaan polttaa. Täällä on varmaan paljon niitä. Tai sit joku on polttanut. Joo, tossa on hyvin. Ne on tota... Hyvää polttomateriaalia. Jos olisi kirves, niin varmaan saisi tota tehtyä puita noista noin. Uuden matches löytyi sieltä, nice. Stack papers. Onko nyt kaikki raamatut mukana? Kyllä musta tuntuu. Täällä vissiin muuta sit ollu. Ei oo tulisijaa tai mitään. Tää on muuten paha, jos täällä on jotain susia tai jotain. Meillä ei oo niinku mitään työkaluja, millä hakkaa niitä susia. No onhan meidän fistit. Tarviiks muit työkaluja? No ei varmaan. Muinaiset epyktiläisetkin... Epykti? Vähän saatanas pyramidi ihan paljon käsiä. Anto sinne vähän kiviä tuollas. Mitäs täällä on? Driving gloves. Varmaan voidaan... Se että menee. Täälläkään ei ole mitään kaminaa tai mitään. Could end up being useful. Sieltä saatiin vähän tulitikkuja. Mennäs tonne. Katsotaas näitä meidän... Niitä näin. Me saatiin ne yhdet lapaset. Hetkinen. Näkyy sitä statseja. Nää on vähän lämpimämmät vissiin nää. Verrattuna noihin. Eikä ookki. Vissiin. Nää on varmaan ihan ollenkaan viisa. Joku onko paremmat? Ne on samat. Tuulta ne kestää paremmin. Inner layer. Okei. Okay. Miten pystyn pistää outer layer? Onks nää mukaan parhaat? Weatherproof näissä on paremmin tässä näin. No, no on vissiin sitten paremmat. Me löydettiin joku pipo taas myös. Pistäis pipo päähän. Ja eiks me löydetty joku kaulaliina kanssa jostain? Okei, katsotaan taskuja. Aatteet. Eikö me pistiin mutkalle se joku kaulaliina sieltä joku vastaava? Okei. Bandage. Eikä tunnitikku vehkeitä tossa noin. Meillä on tikkui 12. Joo. Vähän pandakee. Painkillersi löytyy ja tommosia veden puhdistustabletteja. Vettä löytyy 0,5 litraa.
Alrighty. Mikäs se meidän muuta on tota... Hypotermia riski. Joo. Katsotaan, jos löydettäisiin joku mökki, missä olisi joku kamina tai jotain. Voitais pistää vähän tulta munille. Ja kaikille muullekin. Hope I can still eat this. Ui, nice. Miks tää nyt oikeesti on kaminoimissa? Resville känni. Känni päälle vaan. Voisi ehkä sen takin pistää päälle tosta. Noin. No se takki auttaa vähän tuohon meidän elämään. That'll come in handy. Olisiko täällä joku kiva ateria meille? Ei ollut. Koira ruokaa. Lopetas tuolta. Take all. Puolet meidän pitää ehkä puhdistaa se vesi. Voisit saada vähän tommosia riepuja. En ehkä jaksa ottaa kaikki parempaakin tekemistä. Wonder if this is any good to eat. Fresh rabbit sieltä vaan. Elikkä täällä joku asustelee. Tässä tosta tämmönen huudi. Telkkarikin löytyy. Jumankaata. Sänky, missä nukkuu. Okei, paljon meillä on nyt? Kantokapasiteetti. 18 kiloa. Voisimme pistää tänne tommonen? Joo, nyt on hyvä. Meillä on sikana vaatteet päällä. Lapaset löytyy, joo. Niitä olisi siellä. Eikö mennä nukkumaan vielä? Tossa on sit kun bootsit. Leather boots. Tai tommoset kengät, ei ne bootsit ollu. Okei, täältäkään ei löytynyt mitään kaminaa tai tommosta. Vähän huono juttu tuo. Vesipulla. Excellent. Se oli hyvä auto. Vettä löytyi ja limppari. Ja sitten tuli yksi ammus, jos tuntuu vähän ikävältä, niin voi ottaa vähän buranaa. Me postii tullut. Ei ollut. Täällä on salee meille kamina. No olihan täällä. Luutataan tämän kamat ja... What have we here? Sitten katsotaan mikä meininki. New location discovered tuli tuohon äsken. Pystytkö mä tuossa kaminassa keittää kautta paistaa noin mun lihat tommosta. Mä muistan, että tarviksi jotain ihme juttuja. I wonder who owns this stuff.
No muakin vähän mietityttää. Mut ne on nyt meidän kammat. Tää laatikoiden etsiminen kyllä oli aika hanurista. No johan löytyy vaatteita. Ja vähän pillereitä. Baseball cap. Se on tyhjä. Mulla on kaikki tutkittu. Puukki. Start fire. Milläs me starttaa? Varmaan matchel. Käytetäänkö näitä kirjoja? Käytetään kirjoja. Start fire. 40% chanceilla lähdetään käymään tulipaikoilla. Tätä. Lähtikö eka käyntiin? Mistäs tommonen? Melt snow. Yhdeksäntoista minuuttia. Pystyykö sen pistämään enemmän kuin yhden? Ei pysty. Katsotaan sitten meidän vettä sieltä. This water is safe to drink. Pitäisikö me vähän juoda tosta nopein? Joo, se on ihan hyvä malli. Toi tossa. Tomaattisuuppi 57. Toi on vähän huonossa hapessa, niin syödään se. Toivottavasti ei tule mitään ripulia. Sitten vaikka toi granolabaari tosta. Muut on ihan ok kunnos. Joo. 7 minuuttia tossa vielä mennään. Tuo tuplahosti alas. Niin oliks näilläkin jotain niinku väliä, että kummin päin aina pistää. En muista. Okei, lippis tolleen. No niin. Toiset sukat jalkaan. Ei kummata paremmat, nämä mun lenkkarit vai nämä? Nää liikkuu vähän huonommin, muuten on aika paljon, no vähän paremmat kuin noin mun lenkkarit. Pistää noin jalkaan. Jep. Mites toi meidän vesi? Take it. Unsafe, se on... Aha. Aa, tästä loppu pöhinä tästä. Vähän juttu. Pitää pistää varmaan muutama keppi sinne. Come on. Joo. Damn it. Starting fire. Oh yeah. Okay. Blaze. Blaze. Add fuel. No sieltä. Pistää vähän kirjoja.
noin kuin puolitoista tuntia. Mistähän tolleen? Okei, me ei pystytä... Vai pystytäänkö pistää tohon se meidän kala? Tai rabbit? Pistää tuo rabbit siihen. Kauseen 38 minuuttia menee. Sillä aikaa me voitais tehdä sille meidän vedelle jotain, mikä on unsafe to drink. No voidaan me keittää se tossa. 34 minuuttia. Mistäs tää nukku? Mäppi. Joo. Onko kohta kaikki napit? Eikö tässä pysty niinku venaat tyyliin asioita? Joo, ei tohdu mitään mistä. Miten mä saan tuulitikut pois mun kädestä? Tiputin joku kala. Okei. Mitä mun kattoo jostain optionseista kontrollit? No sehän kertoo paljon. Keybinding sekä. Okei. Okay. Radial menu space, sieltä oli. Drop decoy, no. First aid ring, light source, food. Past time. Paljonko me nyt olisiin? 13 minuuttia. Ai, en pystytä niin vähän. Vähän vena. Mä nyt sanoin hito. Tää on homeessa. Halutaanko syödä homeista kalaa? No, katsotaan. Neljä minuuttia mennessä on kunnon rabbit ateria. Rabbit ateria. Oliko se muuten yö jo? Mistä mä näen kellona? Eikö se ole niinku keskipäivä tyyli? Tai jotain. Nois. Haluatko syödä toi? Ei varmaan. Leissataan siihen toi kala. 40 minuuttia. Paljon meillä on? 58 minuuttia vielä pöhinää tossa. Täällä on vielä käpinettei searchaamatta. Ei meni sen näköjään paljon löydy. Never would have thought to look here. Muutama kirja, ne on ihan alla vielä. Parka löytyi sieltä. Voinko pistää kaksi parkaa päällekkäin? En varmaan. Katsotaan. Eikö tuo tonne? Pystyy pistämään, mutta onko se mitään järkeä?
varmas kunnossa kyllä tää. Painaa vähemmän, mutta muuten se on huonompi. Pystyn mä korjaan. 45 minuuttia menee. No mulla ei varmaan oo tota... Oli mulla jotain. Korjaa. No opa ei ala sinne. Uspanat 9 minuuttia tossa vielä. Venataan se, ettei se pala poroks tosta noin. Kokeillaan sit korjaa vähän näitä vehkeitä. Hope nobody needs this anymore. No siinä ois ollu cooking potti. No niin. Five minutes. Tulee niitä kun lääkkeet löytyy aika hyvin. Näitäkin pitäis varmaan vähän skräppää. Skräpätään noin. Arves tosta noin. Tulee valmiiksi toi meidän kalakin tosta noin. Voidaan se nappaa. Haluatko syödä tää? Joo, syödään se pois tosta. Meillä onkin vähän nälkä. Saatiin lamppuöljyä. Okay. Cooking pot. Mitä me ollaan kuukkaa? Mitäs vettä? Sitten on pari tuntia tohon vettä. Joo, toi oli joo. Boilataan toi tosta aika pois itse asiassa. Sitten me tarvitaan vähän fuelia lisää sinne. Tunti. Joo. No, eikö tää nyt voi saada asumaan? Tää vähän varmaan pärjäilis. Ei vaan, okei. Okay. Oliks meitä tää tommonen crafting juttu? En mä tiedä. Siis pistää vähän lisää tohon vielä pöhinää. Pistetään kaikki kirjat. Noin. Paljon siellä nyt on 2 tuntia. Venataan toi vesi tosta noin, sit korjataan meidän jotain vaatteita tai jotain. Aha. Ups. Noni. Take it. Pick up. Ja sitten katsotaan, jos saadaan korjattua. Jota mikä on huonommassa jamassa nyt me vaatteista. Toi on aika nihkeäs. Actions repair. Katsotaan tuleeks mitä. No saatiin me sitä korjattu vähän. Saanko lisää? Okei, okay, meidän loppu glottikin. Okei, okay, no näistä sitä saisi. Täällä muuten oli sänkykin täällä mestassa. Mä voidaan nukkua yö pois täällä, jos tuntuu siltä. Pystytkö siinä nukkua siinä sängyssä? En muista. Kerettäis kyllä käydä vielä jossain muussakin. Pystytäis nukkua jo. Kerrittäis tutkia joku muukin tommonen mökki täältä nopea, ennen kuin tulee pimeetä. Okei, okay, tois missä on Kanadan lippu, niin siellä on tulisia, pitää muistaa sen.
Käydähän tää. Mitäs täältä löytyy? Community Hall. Hall. Just semmonen. Revolverin paukkuin. Olisiko vielä löytää sen revolveri? Pitää muuten juoda vettä. Could end up being useful. Hetkinen. Tuosta noin. Noni, nyt on vesivarasta täynnä. Joo, tännehän vois kuulkaa tähän basein. Base of operations. No, täällä on kivärin pakkoja. Antibiootteja. Reppu. Joo, ja täällähän on kukaan notski. Tää on tommonen fireplace. Ai että joo, täällä me vedetään, kuulkaa, kunnon bileet. Stowi löytyy, siihenkin pystyy pistää tuleen, veikkaisin. Pelottava musiikki on. Hirveesti tutkittavaa tää. Näytän ihan hirveen pelottava musiikki ollutkaan. No alko tulee tosi pelottavasti. Is it food or? Can opener, nice. Se on ihan kiva. Cooking potti meillä oli jo. No johon löytyy panoksia. Whetstone, sit kun löytäis vielä jotain mihin käyttää sitä. Kirve, ah, no vähän tulta munille. I could use this. Tulitikku on kyllähän kivasti. Sieltä päästään pois. Tuossa on kuin iso arkku, katsotaan se. Ei mitään. Tuossa saa tehtyä tommosia juttuja. Pystyykö ne kalat syödä? Jo hätsit ois kyllä kiva. Ei pääse ylös. Empty, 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 empty. Mitäs se kello? Se on tolleen niinku pikkuhiljaa tulee yötä. Yötä myötä. Ja ollaan kyllä aika väsynyt kyllä. Näin, no joo. No olemme väsynyt. Syödään taas nää tämmös, mitkä on huonossa jamassa. Meillä on näköjään aika paljon romua tommen taskussa. Ah niin, ja sit me ollaan varmaan vielä väsynyt, ne jaksat kantaa niin paljon enää. Ehkä. Tai sit meidän tulee jotain... Jotain tota penalti jostain jutusta.
Okei. Mistä se meille kulkaa vähän tulta munille taas? Okei. No, jysätään tuosta puulla käyntiin. Puulla? Kirjalla. Ei kyllä ihan hirveesti oo tuota polttopuuta meillä kyllä. Tein sen puoleen. Well. Not stickkei. Kaksikymmentäkuusi. Vois tuli ihan hyvin. Oh, pysäät ihan mikkiä tosta. Yhdestä tämmöstä tulee niinku tunti lisää. Stikit on aika helpoin asia kerätä. On nyt 3 tuntia lämpöä täällä. Joo, hatchet olisikin ihan näppärä. Sielläkin on rifle ammunition. Saako tän käsin paskaksi? Saa. Tulepa pimeät yhtäkkiä. Okei, heitäis tonne. Noin. Neljä tuntia. Se onkin ihan törkeen kylmä tuolla. Bedroll. Siihen vaan. Pitäisikö vielä juoda ennen nukkumaan menoa, ettei rupee ahistaa yöllä. Vedetään tosta vaikka joku... Vähän tosta... koiran ruokaa napeille vatsaan, niin kyllä on hyvä. Hyvä homma. Ravitseva iltapala ja sit nukkumaan. Kuisman tunti me nukutaan. Kuusi tuntia. 7 tuntia nukutaan. Katsotaan mitä käy. Onko aurinko noussut jo 7 tunnissa vai onko vielä pimeätä? No, vähän pimeät näyttää. Okei, paljon kelloa. No on, tää pimeät. Nukutaan varmaan vähän lisää. Neljä tuntia. Okei, vielä vaan. Mistä mä nukkuun muuten? Joo, ei, pitää venaa. Vielä vähän pitää mennä. 2 tuntia vielä. Aha, vesitilanne on aika kriittinen. Tarvittiin nukkua taas. Taas tuota vähän vettä. Kovi on pimeät vielä. Mennään vielä tunti. Noni. Nyt on. Uusi päivä, uudet kujeet. Joo, toivottavasti tänään, tänään löydettäisiin meille semmonen hatchet. Saadaan niitä puita vähän paremmin pilkottua meille. Ja tolleen noin. Mutta nyt mä näin tää muuten uudet puutsit meille. Katsotaas niiden statsit vielä tosta. Joo. Waterproofness on vähän huonompi. Mutta ne on vähän paremmat muuten kyllä. Okei, ei mitään hei.
jätetään tämä episode tähän näin. Jatketaan ehkä ensi kerralla lisää, jos mä nyt lisää nauhoitan. Kyllä mä nauhoitan, se on ihan siisti. Kyllähän mä nauhoitan. Tosiaan ensi kerralla lisää tulee taas vähän Long Darkiin. Jotain löydettäisiin hatchet tai joku muu työkalu, mihin saadaan noita puita vähän tehtyä. Niin. Saadaan vähän parempaa puukamaa. Täällä on vielä joku container, mistä saadaan, ei mitään. Jep, mutta ei mitään. Kiva, kun katsoit videon. Nähdään ensi kerralla. Jatketaan vähän Long Darkia silloin. Ja tolleen. Ei muuta, mutta kiitos ja näkemiin. Moro.